Se on Suvi Teräsniska, tyhjässä huoneessa. Huoneessa ollaan, Radio Kompassin studiossa myöskin. Iltapäivää luotsaa tänään Henri Bäri. Ja nyt meillä on itse asiassa heti lähetyksen alkajaisiksi vieras paikalla Juha-Pekka Hytönen. Tervetuloa. Kiitos paljon. Mitä kuuluu J.P. Jyväskyläläiselle näin kesällä? Hyvä kuuluu. Tämmöiset ilmat ja Jyväskylässä, niin mikäs täällä ollessa? Onko näin, että kiekkoilija kesäloma alkaa pikkuhiljaa vedellä viimeisiä? No joo, kyllä se on nyt lähtö Sveitsiin lähellä. Maanantaina lähdetään ja kyllä tämä, muutenkin tämä kiekkoilijan kesäloma niin on vähän häilyvä juttu. Mutta onhan se pitkä ainakin, vaikka kausi loppuu ennen playereita. Pitkä se on, mutta kyllä se vaan on sitä omaa toimista harjoittelua, että ei siinä ihan lomaa niin hirveän pitkiä pätkiä pysty vetämään. Että kyllä se sitten tulee aika äkkiä vastaan, jos siinä heittää ihan lomamoodille pelkästään, mutta on tässä saanut myös lomailla. Eli siis puuttuuko nykyjääkiekosta tämmöiset Mario Lemiut, jotka tulee paikan päälle syksyllä ja ilmoittaa, että mä treenasin sillä tavalla, että mä lopetin röökin polton viikko sitten, enkä syö hampurilaisia niin paljon. No niillä on loppunut duunit varmaan niin. Aikaa sitten, että kyllä niitä varmaan aina silloin tällä yrittää, mutta että kyllä mä luulen, että niillä kerran kun tekee niin, niin siinä hyvinkin äkkiä käy niin, että sitten ei ole enää työnantaja niin helposti. Eli onko tässä se tilanne, että ei ole semmoista samanlaista loman loppumistressiä ja TJ-laskentaa kuin ehkä normaalilla työläisellä, kun kesäloma viimeinen viikko on, niin aletaan repiä jo hiuksia päästä ja odottaa kauhulla töihin paluuta? No joo, kyllä se siinä mielessä on niin kuin vähän pehmeämpi lasku, että enemmän jo itsellä semmoinen olo, että pääsee lomalle Sveitsiin. Että niin. Näitä on juoksevia asioita, mitä pitää hoitaa tässä, kun muuttaa taas toiseen maahan, niin tuntuu, että pääsee sinne ikään kuin vähän lomaille, että ei ole niin paljon hommia, että siellä ei tarvitse enää kun reenata. Niin ja sähän nyt oot Sveitsiin alkanut kasaamaan tämmöistä jyväskyläläiskommunia suorastaan, kun joukkuekavereiksi tulee Ossi Louhivaara ja Harri Pesonen. Mä ymmärsin näin tuosta lehtijuttuja, kun luin aiemmin keväällä, että sulla oli jotain tekemistä Louhivaara-siirron kanssa. Olitko myös siellä hääräämässä taustalla, kun Harri Pesonenkin liittyy joukkueeseen? No en mä ole ehkä siellä hirveästi taustalla häärinyt, mutta totta kai mielipiteitä kysyttiin. Ja kyllä siellä oli itse asiassa semmoinenkin hauska episodi, että oliko meillä 2 peliä sarjaa jäljellä ja oltiin piste playoff-viiva alapuolella ja ennen aamujäätä pyydettiin valmentajan koppiin palaveriksi, että pitäisi toi tehdä YV. Että ei, ihan hyvä se on. Ei kun ensi vuonna, että jos toi Louhivaara ja Pesonen tulee, niin miten te pelaatte ylivoimaa? Niin siellä sitten piirrettiin vartti ennen tosi tärkeitä peliä, niin jo tulevan kauden mahdollisia ylivoimia, jos he sainaavat Opaa ja Pessi. Ihan mielenkiintoinen. Kyllä se on aika tappava varmaan tuo ylivoima, kun sitä on aloitettu suunnittelemaan ja puoli vuotta ennen kauden alkua. Joo, kyllä mä pojat laitoin maalille ja kyllähän nyt kyllä tästä hyvä tulla. Tarkoittaako tämä sitä, että J.P. Hytösestä uran jälkeen tulee pelaaja-agentti, kun sä oot nyt alkanut ottaa jo vähän tämmöistä roolia? No ei näistä. Sulla lahjoja siihen. En mä tiedä lahjoja, mutta ei tässä nyt niin paljon hääritty. Totta kai nykyään niin. Rekrytoinnissa on myös tärkeää se, että tiedetään minkälaisia tyyppejä ja pelitaidot. Moni näkee, käy katsoa muutaman pelin ja videomateriaalia on niin paljon tarjolla, että kyllä enimmäkseen nykymaailmassa niin aina tiedetään oikeastaan, että minkälainen jääkiekkoilija hommaltaan, mutta sitten enemmän kysyvät, että minkälaisia on muuten tyyppeinä ja sopivatko tuohon meidän systeemiin siellä. Ja kyllä mä sitten taas siinä päässä sanoin, että ovat hyviä jätkiä ja semmoisia joukkuepelaajia. Että ihan omilla taidoillaan ne molemmat sinne onneksi kyllä hommattiin. Pyöräytetään tähän väliin vähän musiikkia Jennifer Lopezilta ja jatketaan sitten Juha-Pekka Hytö. On the floor, Jennifer Lopez. Radio Kompassin haastattelussa on siis Jyväskylän kasvatti, JYPin pitkäaikainen kippari Juha-Pekka Hytönen. Äsken JP puhuttiin vähän siitä, että Louhivaara ja Pesonen tulee sinun seuraksi Sveitsiin. Se on hiukan harmi, koska en tiedä, oletko katsonut JYPin rosteria, mutta mä olisin ainakin halunnut, että Louhivaara jatkaa täällä ja nyt olisi ollut ihan tarvettakin. No joo, kyllä Opa on nykytikissä sen verran hyvä pelaaja, että varmaan jokainen seura haluaisi Euroopassa ainakin. Että, totta kai JYPille iso menetys, mutta varmaan voi olla Ossille aika hieno kokemus tähän
jääkiekkoilijan ammatissa, että kuitenkin on palannut täällä jo sen yli 10 vuotta ja jatkaa sitten vielä sen 5 vuotta, jos ei mitään tapahdu, niin voi olla Ossillekin ihan hyvä paikka käydä vähän muualla, vaikka totta kai niin iso menetys tulee olemaan. Miten paljon itse olet tässä sen jälkeen, kun Jyväskylästä lähdit ulkomaille pelaamaan, niin ehtinyt seurata, mitä tapahtuu näillä leveysasteilla, jääkiekon puolella siis? Kyllä sitä tulee seurattua, että paljon kavereita pelaa vielä Jypissä ja on se kuitenkin se kasvattiseura ja kotiseura ja kyllä sitä sillä lailla aina jyppiläinen, että kyllä sitä tulee seurattua. Että tietenkin taas aina kun on maailmalla, niin ei ihan niin paljon näe pelejä eikä ihan tiedä aina kaikkea, mutta kyllä siitä nyt sanotaan, että varmaan aika hyvä semmoinen yleiskuva on, että mitä siellä tapahtuu. Mun on pakko kysyä, tämä on pakollinen kysymys, eihän sua täältä voi päästä pois ennen kuin on kysytty tämä, mutta milloin sitten itse meinaat vetää vielä hurrikaanin paidan yllesi? No ensi kaudesta on Losanneen vielä sopimus, että sitten on kaikki auki. Katsotaan nyt, että kyllä tällä hetkellä tuntuu, että ne on ehkä ne vaihtoehdot, että sinne jatko tai sitten tänne, mutta tässä bisneksessä nyt voi tapahtua vaikka mitä, että ei uskalla vielä sanoa mitään varmaa. Niin ja sitä varmaan kannata hirveän monta vuotta lähteä edes suunnittelemaan tarkasti eteenpäin, koska siinä voi käydä pelissäkin yhdessä tilanteessa ihan mitä tahansa lätkässä. Kyllä, tässä on näitä jyppiläisiä kavereitakin, niin valitettavia juttuja nyt tullut viime aikoina, että ei tämän varaa nyt ihan hirveän montaa vuotta voi laskea, että eikä muutenkaan tässä iässä sitä rupeaa vähän väkisikin jo hidastumaan, niin pitää myös sekin realiteetti huomata tai tajuta. Että ootko huomannut itsessäsi hidastumista? No määhän en hidastu, mä oon vieläkin äärimmäisen nopea, mutta niin jossain vaiheessa varmasti niinkin käy, että hidastuu. Niin pitää katsoa sitten vähän myös sitäkin, että kuinka kauan vielä sitten pysyy mukana. Otetaan hei semmoinen, meinattiin jo eksyä vähän tämmöiseen synkistelyyn, kun alettiin puhua loukkaantumisista ja näistä, mutta vähän positiivista. Sami Vatanen teki eilen yksisuuntaisen soppari Anaheimin kanssa. Itse pääsit seuraamaan Vatasen kasvua nuoresta lahjakkuudesta ammattilaiseksi täällä Jyväskylässä. Lämmittääkö nyt mieltä, kun huomaa, että poika pärjää? Kyllä se lämmittää ja kyllähän tämä on niin. Vadu näytti olympialaissa jo, että on äärimmäisen hyvä pelaaja ja niin kuin taisi tässä jossain haastattelussa myös mainita, että ei ollut tarpeeksi hyvässä kunnossa, kun meni 2 vuotta sitten sinne, että et joutunut ehkä senkin takia olemaan vähän pitempään AHL:ssä, mitä pelitaidot antaisi myöten, että nyt mitä huhut kertoo, niin on laittanut itteensä kovaan kuntoon ja toivottavasti olisi ensi kausi se, että olisi koko kauden ylhäällä ja niin kuin sanoin, niin onhan Sami poikkeuksellinen pelaaja ja hienoa, että Hippoksellakin on saatu nauttia hänen taidoistaan ja kyllähän se sitten taas siellä maailmassa on aina se politiikka ja minkälaisilla sopimuksilla kukaakin on, niin se määrittää joskus enemmän kuin ne pelitaidot, mutta kyllähän varmasti taidoiltaan Sami voisi olla ihan NHL-kärkipuolustajia ja hieno uutinen, että olisihan ne nyt ollut vähän tyhmiä, niin sen olisi muualle päästä. Tähän ihan loppuun, JP, vielä. Nyt olet kesän viettänyt Jyväskylässä. Mikä on Jyväskylän kesässä ollut parasta ja mikä on parasta? Kyllähän tämä paikkana tässä, kun katsoo tätä. Niin meillä on täällä studiossa tämmöinen iso kartta, opaskartta vuodelta 2007. Niin, tätä Jyväskylän karttaa, niin kyllähän toi on hienoa, että tässä on oikeasti niin paljon tää järveä ja kuitenkin luontoa ympärillä, että tämä on ainakin mulle sopivan kokoinen. Täällä on tarpeeksi aktiviteettia ja sitten näillä keleilläkin, niin mikäs tuossa paljon hienoja rantoja, että missä toi oikeasti saa nauttia myös tuosta järvestä ja paljon kivaa tekemistä lasten kanssa, että on hyvät ulkoilumaastot, pyöräilymahdollisuudet, kaikki tämmöiset on kunnossa, niin kyllähän tältä niin sanotaanko näin, että tällai perheelliselle niin tämä on sopivan kokoinen, sopivan kompakti, tarpeeksi kaikkea, mutta ei liikaa mitään. Ja sitten vielä nuo järvet ja tuo luonto, niin onneksi meillä on niitä tässä lähellä aika paljon, niin kyllä ne on semmoisia, että kyllähän ne kesällä on hienoja. Juha-Pekka Hytönen oli muuten myöskin Radio Kompassin historia ensimmäinen vieras, joka tuli paikalle ja alkoi tutkimaan näitä karttoja, mitä meidän seinältä löytyy. Eli maantieto on joskus ollut koulussa selvästi lähellä sydäntä, oliko kymppi?
aikanaan. Ei ollut. Nyt ehkä maantieto ollut niin lähellä, mutta nämä on hienoja ja näistä saa sitten vähän erilaista kuvaa taas. Että kun katsoo tätä karttaa, niin kyllä tänne vielä jokunen talo mahtuisi tähän Jyväskylänkin alueelle. Kyllähän tämä varmasti tästä kasvaa ja on paljon kasvanut, mutta hieno paikka. Ja sitten kun tuntee nämä kaikki seudut, niin on ihan hauska katsoa, että miten ne tuo Kuokkalakin tuolla, missä on tullut paljon asuttua, niin